Joo, olemme Lounais-Suomessa Kemien saaressa ulkosaariston rajalla ihan Suomen eteläisimmässä kärjessä oikeastaan. No onhan se tietysti ihan mukava suunnitella itselleen vapaa-ajan kohdetta. Tontti vielä suuntautuu oikeaan suuntaan etelälounaaseen ja siinä on sitten iso vesi, jota voi katsella. Tämä on rakennettu 2005 valmistuneena ja silloin ei aurinkopaneeleita vielä ajateltu ollenkaan. Tosin kun siinä on pulpettikatto, siihen aurinkopaneelit taas sopii erinomaisesti. Helen toimitti aurinkovoimalla meille 2,5 kuukautta sitten. Paneeleita meillä on 30 kappaletta katolla ja luvatut tuotot ovat toteutuneet. Helenilläkin on niin kutsuttua normaalipaneelia. Me otimme sitten hieman viritetyt paneelit, jotka tuottaa vähän enemmän sitten. Niiden tuottokyky on niin iso, yllättävän iso, että sillä oikeasti on merkitystä niin kuin tavallisille huvilla kuluttaja-asiakkaalle. Ja tässä saatiin tietää myöskin se, että voimalamme tuottaa sähköä myös kaupunkiasuntoomme, jos niin haluamme. Heti alusta lähtien olimme tyytyväisiä Helenin toimintaan ja asennuksen aikana ja myöskin sit sen jälkeen, kun on ollut joitain kysymyksiä, niin on saatu oikein mukavasti sieltä sitten vastauksia ja kommentteja.